Syöttämiseen ja nielemiseen liittyvät haasteet verkkokurssi. Verkkokurssi on teoriamateriaali, joka on kehitetty tukemaan opiskelijoiden laboraatiotunnilla tapahtuvaa harjoittelua ja myöhemmässä vaiheessa tapahtuvaa työharjoittelua. Aiemmin saatavilla ei ole ollut valmiita kokonaisuuksia aiheesta, joka käsittelisi syöttämistä ja nielemisvaikeuksia. Tämä verkkokurssi antaa hyvät perustiedot ja valmiudet siirtyä harjoittelemaan syöttämistä käytännössä. Kurssin ulkoasu on luotu visuaalisesti miellyttäväksi, ja se on suunniteltu toiminnaltaan kartanomaiseksi. Pääsivulla on nähtävissä kaikkien osioiden otsikot ja kurssilla etenemistä on helppo seurata seurantapalkista. Tässä esimerkki sisällön ulkonäöstä. Verkkokurssi on käytännönläheinen kokonaisuus perusasioista. Se alkaa osioilla nielemisen anatomiasta ja fysiologiasta terveellä ihmisellä. Kurssi etenee nielemisvaikeuksiin ja yleisimpiin syihin niiden takana. Kurssin loppuosa paneutuu sopivaan ravintoon sekä itse ruokailutilanteeseen sisältäen käytännönläheisiä vinkkejä. Kurssiin on sisällytetty myös ytimekäs osio ongelmatilanteissa toimimiseen. Kurssi päättyy pieneen lopputestiin. Empaattinen ja luotettava lähestymistapa on keskeistä viestinnässämme. Ota kaikki hyöty irti tästä mahdollisuudesta kehittää ammatillista osaamistasi.